Ai vittu, missä helvetissä mun kynä on? Siellä on 4-11, 4-21 ristissä, kun aamulla tehty se hässä. Se on toi laita, toimiiks se vielä? Toimiiks se vielä? Niin. Kääpiö on tehty. Joo. Toimiiks se takakeski? Eikö tosta tehty se tsekkiä? Joo. Joo, okei. Okay. Mä voin käydä raksuttamassa. Nyt se pitäis kuulua kaikille, mä tsekkasin. Onko siellä ohjelma nyt kunnossa? Hei, tuota noin nyt. Kyllä se insertit tää ainakin äsken kuuluu. Se kokoonpano vielä, tuleeko se tänne? Siis kokoonpano, eli siis... Kentälliset. Velikokset, kentälliset. Niin. Se on siellä mediahuoneessa. Mediahuoneessa. Pelin alkuun siis. Joo. Ensimmäisen erään aikana. Niin. Eka erään aikana, jos saa ne tähän, niin joo. Se riittää. Kentälliset. Joo. Hei, heitäkis. On parempi. Joku kamera kuvaa meitä nyt. Mistä toi kuva tulee? Nyt ei kuulu Panu ääni. Panu, puhu. Puhu. Täällä ollaan. Kuuleeko muut? No niin, Elmo luurit päähän nyt saa. Kuuleeko kaikki mua? Joo. Kuuleeko kaikki toisiaan? Elmo puhuu. No niin. Aika hiljaisella, mutta... Joo, mutta niin. Tuossa noin. Puhukaas taas. No niin, mitäs tää? No niin, mulle kuuluu hyvin. Sun ääni kuuluu hyvin, mutta teidän kuuluu vähän heikommin. Aivan. Pälä. Pälä kuuluuks paremmin, kuuluuks paremmin. Ja meidän keskenäisiä. Palaja. Kuuluuko nyt paremmin? Ei, samanlain. Ihan sama paska. Joo, mutta kyllä sit selvää se. No niin. Et meidän äänet kuuluu hiljaisemmin kuin Panu äänet meille. Ja meiltä Panu. Mä kuulen kyllä noin ihan ja sun, hyvin. Ja sun kuuluu kanssa yhtä hiljaisia kuin meihin. Saatanko, Elmo huutaa. Panun kuuluu oikein niinku puoliks huutoo. Nein. Täällä ollaan, hyvä meisinki. Saisko tohon... Onks toi mikki hyvin ihan? Saako tohon TVC:n kuvaa, että näkis miten nuo miekat ja muut on? On. Mitäs meitsi? Sä oot aina tyylikäs. Hei. Insinööri Savosta, mitä muuta voi aloittaa? Lukáš Mensátor má na svém kontě dva zápasy a to ještě jeden byl velmi symbolický. Kopřiva má v těch oficiálních statistikách 4 mezinárodní zápasy. Mensátor to bude mít ještě dnes o to těší, že tým se přesunul... Kuuluk se venäjän kieltä, Toro? Jo. Ej, mulle kuuluu mitään, mä oon pannu ne äänet alas. Zkouší až teď bezprostředně...